ajattelin puhua tuosta kiusaamisesta, että silloin kun mä olin ekalla luokalla, niin mua kiusattu toisella luokalla ei, mutta sitten vitosella, kun me juhlittiin, niin siellä oli semmosia, ketä ei ollut juhlittu, niin siellä koitettiin, oli jotakin 15-16-vuotiaita, ne koitti, siellä oli 300 oli ja ne töni siellä ja löi ja sillä lailla, mutta mä tein onneksi paeta siitä. Niin, ja sitten yksi sai sille tuli hiusmortuma tuohon jalan kohtaan, kun yksi poika oli potkaissut suoraan sitä, näkyykö tää on tähän kohtaan, näin, oli suoraan potkaissut ja se ei pystynyt kävelemään. Ja sitten kun ne oli laitettu ambulanssi paikalle ja poliisi, niin ne oli jäänyt onneksi kiinni, sillä ne ei ollut päässyt ulos. Niin, ja sitten mua kiusattiin juoksukisoissa. Mä voitin ne, niin yhdet pojat suuttu siitä, kun mä olin melkein koulun nopein juoksija, paitsi kuin tuo Paavos. Niin se on tosi kova juoksuja, niin mä voitin ne, koska Paavo ei päässyt, koska se oli sairaalassa. Kato, sitä potkastiin, sillä oli se mortuma, se ei ole onneksi vielä, siitä on kuukausi sitten. Ei kun oota. On sitä paljon enemmän. Jos mä oon 13 vuotta, niin on siitä varmaan, on siitä yli 5 vai 3 vuotta. En mä muista. Ja sitten, kun ne kiusas mua, niin se ei tullut yhtä kuin aukku vaan. Ja sitten yksi töni, mutta ne kaikki 4 koitti antaa mulle torpaa, mutta mä ehteen lähteä karkuun niitä kaikkia. Niin mä ehteen ja sitten siellä on semmonen sportsari, niin kun poliisi katsoi, niin se oli lähtenyt niiden perheen, niiden poikia ja oli antanut 20 euron sakot siitä kouluväkivallasta. Niin. Ja sitten vähän ajan päästä selvisikin, että kun että miksi ne koitti, niin sitten se asia selvisi. Mitä mä en kerro miksi, mutta sitten se selvisi semmonen asia, että niillä oli pyssyt oikeat. Niin. Mutta onneksi ei tullut parempaa jälkeä. Ja sitten mun yhtä kaveria tai sitä Paavoa, kun se oli päässyt siitä, sillä oli laitettu tuki jalkaan, niin sitä kiusattiin siitä. Ja yhdet, jotka oli kutosilla vitosella, oli päässyt pois ja sulle aika paha hiusmortuma, niin ne oli alkanut potkia sitä Paavon tukia, eli luo oli alkanut yhdistyä, eli littanaksi meneväksi, niin Paavo ei pystynyt, sitten se on tällä hetkellä lääkärissä. Niin. Ja sitten vielä tosta että mua on kiusattu 2 kertaa. Niin, ja sitten mua kiusattiin siitä, kun mulla on olisiko 15 tyttöystävää, tai kaikki jahtaa mua, niin yksi kiusasi mua siitä, kun se alkoi valittaa, että mä olisin vienyt sen tyttöystävän, sillä mä oon tosi komea. Tai
tällä hetkellä on. Ja sitten ne koittaa saada mua paitsi se yksi. Mä sitä tykkään, mä niistä muista paitsi Aada, se on niin nätti. Sitten se yksi vaan jahtaa mua, ne kaikki juoksee mua perässä. Yksi melkein kerran pusasi mua ottamaan onneksi tolle valvojalle, että se kiusani mua niin, että se koittaa pussata mua. No sitten se tuli estää sen ja sillä lailla. Ja sitten ei ollut oikein muuta, tai kun oli siitä. Huomenna tulee kusi-video. Ja sitten ehkä parempi toimintavideo, kun paitsi kun se paska toimintavideo, niin se meni ihan paskasti. Mutta huomenna tulee ehkä vähän parempi. Tsekatko se? Niin, pakko tsekata. Sillä siinä on jännitys loppuun. Lopussa on jännitys. Ja siinä kerrotaan, keitä ne on. Paitsi minua, te tiedätte kuka minä olen. Ja tai minun pitäisi nyt, minä voisin esitellä itseäni. Olen 13 vuotta. Olen tosi kova urheilija. Niin, ja sitten harrastan pesäpalloa. Ja olla väripyssyllä ampumista. Niin, ja mä oon aika hyvä niissä, mutta nyt on pakko alkaa, tulee kohta 7 minuuttia täyteen. Ja tää on jakson nimeksi tulee kiusaaminen. Ja toivottavasti tavoitteena olisi 10 tykkäystä. Niin. Ja 100 katsojaa. Niin. Ja toivottavasti tilaatte kanavan ja jaatte ja kommentoitte ja ehdottomasti kommentoikaa. Se tekee minun päivästä vielä onnellisemmin. Ja se on heipuu diipuu. Ja tähän loppuun haluaisin vielä sanoa yhden asian. Käykääpä tsekkaamassa. Kertokaa tonne kuvahakuun, jos se teillä näkyy, että YouTube, sillä on yksi tosi hieno logo. Sitä en pysty tähän paikkaan näyttämään, mutta heipudei. Oho, se menee kohta 8 minuuttia täyteen. Sehän on mulla jo mennyt tuo ohi tää. Siis mä koitan tavoitella, ettei tulisi yli 7 minuuttia, mutta se on jo 8 minuuttia. Tämä on muutenkin ekstra video, jos sillä puhutaan kiusaamisesta. Ai niin, olisihan siellä vielä yksi, kun me oltiin tuolla noin mökillä. Tai se ei ollut oikeastaan kiusaaminen, kun me lähdettiin mönkellä, tai mä ajoin mun isovien kanssa. Se ei ole mua paljon 2 vuotta vanhempi. Niin se halusi että ne pääsee elämään päästänyt. Niin ne näytti, siinä oli vanha mummo ja pappa, niin kun me ajettiin Maija siihen mökille, katsoin, että milloin ne tulee. Niin nehän näytti meille nyrkkiä. Noin vaan. Vittu. Siis mä en tajuu. No niin, sehän tulee kohta 9 minuuttia täyteen, mutta heipudei. Ja muistakaa katsoa myös Lakon ja Jone VDn videoita. Ja varsinkin Miisas. Se on niin hyvä. Ja myös käykää katsomassa Santtus. Sanonko mä sen jo, että käykää katsomassa? Santtus. Niin se tytöt ja pojat rannalla. Se on hyvä. Niin. Ja sitten vielä tähän asiaan. Me oltiin siis huomenna tulee videoita, mutta siitä ei tule ehkä 2 päivää tai 6 päivän videoita. Sillä silloin luvattu, tai koko loppukuukaudeksi on luvattu tosi hyvää ilmaa, niin mä ehkä vaan oon rannalla. Ja sillä lailla niin ei tuu videota. Niin. Ja sitten vielä
Tänään on ollut 31 maksimi ja nyt on pakko lopettaa. Sehän meni jo yli 10 minuuttia täyteen, eli hei pore, la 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 la